Hei, minun nimeni on Jori Korpelainen ja tervetuloa Tiikerit Show'n pariin. Tänään meillä on haastattelussa Kasper Vuorinen, mies joka selätti hurrikaania. Mutta miten hän selviää pelikenttien ulkopuolella? Käydään ottamassa selvää. Kasper Vuorinen, tiukka kysymys heti alkuun. Top 3, ketkä taistelee tiikereiden sakkokuninkuudesta? Joo, ymmärrän, että tämä kysymys on suunnattu mulle, koska aika monesti mä oon siellä keikkunut lista kärjessä, mutta jaa, nyt on kyllä kieltämättä on tullut kovempi luu tuohon hommaan, että toi Lelu Ojansivu tykittää kyllä aikamoisella tahdella noita kortteja ja muita, että mä uskon, että Lelu kyllä klaaraa tämän ykkössijän, että muille jää sitten nämä jämäsijat vaan sen jälkeen. Okei. Mikä sai sut Kokkolaan? No, mut sai Kokkolaan se, että täältä soitettiin ja kysyttiin pelaamaan, että kyllä se tietysti menee tämmösten niinku sopimusten tarjous ja siihen vastaamisjuttujen perusteella, mutta henkilökohtaiset syyt oli tietysti, no Tommi Tiilikainen oli aika iso syy, että hyvä valmennus, keneltä voi oppia paljon ja totta kai sitten menestynyt joukkue ja hyvä organisaatio, niin ilman muuta oli helppo tulla. Okei, kuulostaa ihan semmoisella miellyttävältä siirtymältä. Joo, kyllä. Okei, ja mä oon ymmärtänyt, että sun kämppäkavereina on Joe ja Dima. Kyllä. Miten sä oot päätynyt heidän kämppäkaveriksi? No, sieltä vaan sitten seura osoitti asunnon ja sinne sattui tulemaan tommoset tyypit. Että ihan mukavasti on kyllä mennyt, että vähän erilaista. Dima puhuu venäjää välillä siellä sitten perheensä kanssa ja Joe skypettää jenkkeihin, että vähän eri kieliä kuuluu, mutta ihan hyvin ollaan pärjätty. Okei. Tämmönen aikamoinen sulatusuuni teille joo, sitten on siellä. Kyllä. Okei. Minkälaisia ne sitten on sillä niin kuin kämppäkaverina muuten? Että? No, aika paljon omissa oloissaan kuitenkin, että omat huoneet kaikilla ja totta kai sitten välillä vähän jutellaan ja kysellään. Mä oon kysellyt Joelta aika paljon siitä keskilännestä, mistä se on sitten kotoisin, että mitä kaikkea sieltä löytyy ja ihan hauskaa. Okei. Ja me ei saatu ihan 18 reikästä rataa tänne. Mä oon kuullut, että sä oot golfmiehiä. Mm. Mutta meillä on tosiaan tää puttausrata täällä, niin mennäänkö treenaamaan vähän? Eiköhän mennä. Pistetään puttaukset kuntoon. Joo. Ja haittaako, jos haastattelen tässä samalla? Antaa palaa. Joo. Mä yritän saada osumia sillä välillä. Onko työ seuran kehittäjänä pelaamisen ohessa enemmän uhka vai mahdollisuus? Joo, siinä on varmaan vähän molempia elementtejä, mutta kyllä mä haluan sen nähdä enemmän mahdollisuutena, että mä oon tavallaan niin kuin joukkueen sisällä, tiedän niistä asioista paljon ja mitä joukkueella on tarpeita. Sitten toisaalta myös sitten johtokunnan palavereissa ja näin päin pois, että mulla on niin kuin insight-tietoa molemmista suunnista, niin se on varmaan ihan kyllä hyvä asia, että semmoinen linkki on olemassa. Joo. Tuoko se minkälaisia haasteita sitten? Kato, heti eka meni. niin, kyllähän se ajankäytöllisiä haasteita tuo, että aamutreenit, illatreenit ja sitten siinä välissä on toimistolla muutaman tunnin ja suunnittelen juttuja, että aika paljon se vie resursseja mun niin omassa tekemisestä, mutta toisaalta ainakin onnistunut ihan hyvin. Okei. Tää on saanut sillä lailla sumplittua sen joo, kuitenkin. Joo, kyllä. Ja mitäs oot saanut aikaan sitten näissä seurahommissa? No, ehkä semmoisena yhtenä juttuna, että oon saanut vähän organisaatiota vahvistettua. Eli Rumpusen Tomi ja Hakan Teemun sain tohon hommaan mukaan ja he nyt sitten omalta osaltaan auttaa sitä systeemiä. Ja muuten sitten tietysti tuo junioripuoli on mun semmoinen ykkösprioriteetti, että nyt ollaan muutama lisäjoukkue saatu Kokkolan tiikereiden junioripuolelle ja vielä on lisää on niinku tulossa. Okei. Okay. Ja sit lisäksi tietysti mitä tässä joukkueen ympärillä näitä mediajuttuja ja vähän uutta ilmettä, niin okay, se on pitänyt kiireisenä sitten. Varmasti. Seuratyö vai valmennus tulevaisuuden visio? Kumpi ilman muuta valmennus. Eli siis kyllä mua tämä seuratyö, tai tämän vuoden aikana tässä nyt on jo nyt oppinut arvostamaan tätä seuratyötä, että tämähän on hirveän tärkeää ja nähnyt kuinka paljon tämä vie aikaa ja mitä kaikkea tässä pitää ottaa huomioon.
Eli arvostan ilman muuta tää seurapuolen ihmisiä, mutta se, että kyllä mun omat intohimot on ehdottomasti tuossa pelaamisessa ja sitten valmennuksessa, että Raimo Summanen sanoi aika hyvin, että siellä urheilun ytimessä ja keskiössä on valmentaja ja urheilija, ja mä ajattelen samalla tavalla. Että. Ja sä ilmeisesti opiskeletko sä liikunta-alaa tällä hetkellä? Joo, kyllä, Jyväskylässä. Okei, minkälaista hommaa se sitten on? Mitä sä oikeastaan opiskelet? Valmennusoppi on mun pääaine. Eli vähän tähän edelliseen kysymykseen niin liittyenkin, että siis että valmennus kiinnostaa ja sitä nyt olen opiskellut siellä. Ja vielä en ole onnistunut saamaan itteni valmiiksi, mutta pikkuhiljaa. Kyllä, kyllä. Mitä sä oot oppinut Tommi Tiilikaiselta? Paljon. mä oon oppinut lentopallon eri osa-alueista niin kuin teknisiä asioita, teknisiä juttuja tosi paljon. Se on ollut semmoinen yksi iso juttu. Ja sitten totta kai ihan viime pelissäkin tuli tämmöisiä taktisia juttuja mun passaamiseen. Ja ne on ollut tosi hyviä, ihan tosi tärkeitä. Ja ihan ylipäänsä niin kuin ajattelun tapaan, että Tommi vetää niin, että ei selitellä, vaan niin kuin tehdään. Ja ollaan niin kuin positiivisia ja katsotaan tulevaisuuteen. Niin mä kyllä tykkään sitä, että oltavasti tosi paljon. Kyllä mä uskon, että ajattelulla on merkitystä. Joo. Teiltä on tullut tässä Tiikerit kalenteri. Haluatko sä kertoa siitä vähän sen? Mikä tää juttu oikeastaan on? Että? No, Lelu ja Haka oikeastaan hommas sen jutun alusta loppuun, että me ollaan vaan kaninia, mitkä on menty ja kuvattu, että eipä siinä mitään. Mutta hauska projekti kyllä kieltämättä. Toivottavasti siitä on jonkulle iloa. Mites, tuntuuko se haastavalta poseerata ilman paitaa tai paita auki? Että? Ehkä, miten se nyt sanoisi? Kyllä se varmaan joku valehtelisi, jos sanoisi, että urheilun ei sellainen pieni terve narsismi kuuluisi. että kaipa se nyt on varmaan ihan ok urheilijoille, että muutenkin on näkyvillä. Niin. Miksei sitten, kun vielä kuitenkin housut pysy jalassa, niin ihan ok se oli mun mielestä. Okei. Mitäs harrastuksia tai mielenkiinnon kohteita sulla on? No, tää golf-juttu on semmonen, että golfia ja sitten toinen ehkä semmonen on snooker, että muutama pallopeli. Joo. Ja sitten tietysti nyt lentopallon liittyenkin punttisellelle nyt ollaan jonkun verran, että, mutta siinä se suurin piirtein on. Että. Mites tykkääkö katsoa esimerkiksi snookeria sitten? Joo, kyllä. Tuolla Jyväskylässä paljon sitten tuli katsottua, kun näkyy semmoiset kanavat, mistä se, mitä siellä tuli, niin se oli kyllä ihan hauskaa. Se on ilmeisesti aika semmoista hiljaista hommaa, mitä on itse joskus kattonut, että siellä tyypit on ihan haudan vakavina ja sitten kun joku saa pallotettua, niin siellä kyllä. On kyllä. Wow. Se on ihan hauska. Keskittymistä vaativa laji, niin kuin tämä golfikin. Kerro opiskeluistasi Jyväskylässä. Miten sä päädyit sinne? No se nyt aika hyvä tämmönen flow päällä tässä. Päädyin sinne, no itse asiassa vähän muita aineita. Yritin ensin päästä opiskelemaan, en päässyt. Ja sitten sinne liikunnalle. Ja se on ollut kyllä tosi hyvä paikka. Että sieltä, mä oon sanonutkin, että mä opin sieltä 30% niitä luennolta ja koulukirjoista ja 70% niiltä muilta ihmisiltä. Siellä on tosi fiksuja tyyppejä niin opettajakunnassa kuin sitten niissä muissa opiskelijoissa. Ja siellä on monen eri urheilulajin niin kuin huiput on kerääntynyt sinne. Joo. Ja se on niin kuin se, että mä olen siellä lounaalla ja mä voin törmätä siellä jonkun eri lajin valmentajaan tai huippu-urheilijaan, niin ajatuksia pääsee vaihtamaan, niin se on kyllä tosi iso juttu siinä. Okei, miten sä koet sitten justiin esimerkiksi, että sä tapaat siellä eri alojen ammattilaisia, siis urheilun saralla, ja ne antaa sulle tietynlaista konsultointia, niin auttaako se sua lentopallossa? Auttaa ilman muuta. Että mä oon esimerkiksi Jyväskylästä, sen suurin anti on ollut varmaan se, että tämmöiset ravitsemukseen ja fyysiseen harjoitteluun liittyvät jutut ja oppimiseen liittyvät asiat, miten taito opitaan ja näin päin pois. Niin noihin siellä on tullut tosi paljon. Joo. Että ihan tämmöistä konkreettista juttua, mitä voisit urheilijana ja valmentajana hyödyntää. Okei.
Taiteilu vai tehokkuus lentopallossa? Jos oltais kysytty multa muutama vuosi sitten, niin mä olisin sanonut ilman muuta taiteilu. Mutta osin ehkä vähän Tommista johtuisi syistä, niin mä valitsin ehdottomasti sen tehokkuuden nyt. Okei. Kerro jotain spesiaalia taustastasi. Ehkä voisi heittää tämän opintojuttuihin liittyvän jutun, että hain siis oikeustieteelliseen opiskelemaan muutaman kerran ja jäin Helsingistä parilla pinnalla ulos ja silloin se tuntui kovalta jutulta, koska olin lukenut yötä päivää monta kuukautta, mutta sitten jälkeenpäin ajateltuna tuo Jyväskylä on ollut niin hyvä paikka mulle, että mä vähän niin kuin pelastuin siinä. Että ei tullut lakimiestä, mutta sitten urheilu vei mennessään ja hyvä niin. Olen ollut kyllä tosi tyytyväinen siitä epäonnistumisesta. Suosikkielokuvat tai leffakohtaukset, tuleeko mieleen? Sellainen vaikka top 3. No pakko sanoa tähän, että mulla on vähän semmoista old school kamaa tässä, mutta Naisen tuoksu -elokuvasta semmoinen kohtaus, missä Al Pacino puhuu siellä, joo, pitää siinä sen oikeussali draaman tai tämmöisen puheen, niin se oli kyllä huikea setti. Toinen ehkä on sitten Good Will Hunting ja siinä se Robbie Williams ja Matt Damon siellä puiston penkillä ja kerrotaan vähän elämästä isoilla kirjaimilla, niin siinä on ehkä kaksi semmoista, huikeinta. Joo, tuleeko vielä kolmatta mieleen? Mikä voisi olla hyvä elokuva tai kohtaus? No heitetään vaikka sitten toi Gran Torinon loppukohtaus, missä Eastwood pistää itsensä peliin, että se oli hyvä kans. Eräs fani nimeltä Tero Seppälä antoi palautetta sivuillanne ja väitti sinun olevan jo vanha mies. Mitä vastaat kritiikkiin? Tää on aika perusteroa kyllä tämmönen kommentti, että sanotaan näin, että kyllä se Tero sieltä perässä tulee, että varo vaan. Vanhuus ei tule yksin. Nimenomaan. Sä tosiaan olet pelannut lentopalloa jo monta vuotta ja sä oot Hurrikaaneissakin ollut. Joo, kyllä. Minkälaista on Hurrikaaneissa pelaaminen ollut verrattuna esimerkiksi justiin Kokkolan Tiikereihin? Niin, se oli sitä uran alkuvaihetta, että mä olin sen ensimmäistä 10 vuotta miesten joukkueesta pelasin Hurrikaanissa kautta Jankossa. Ja totta kai se oli niinku, se on mun tämmönen lentopallollinen koti ja sieltä mä oon tosi paljon oppinut. Loimaalla oli kokeneita pelaajia ja mä opin niiltä hirveästi. Ja sen jälkeen opintojen jälkeen sitten tonne Muurameen ja sieltä kautta tänne. Mutta miten se on ollut erilaista? No, joka paikassa on vähän omat juttunsa, eri valmentajia oli, eri pelaajat ympärillä. Että, hienoja muistoja on sieltä ja sitten uusia rakennetaan täältä. En mä sen kummemmin pysty sanomaan, mutta totta kai se, että se on kotisali, kotiyleisö, niin se oli silloin tosi kova juttu. Ja vieläkin on tosi hauska mennä Loimaalla pelaamaan. Okei. Kiitokset tästä haastattelusta. Ensi kerralla meillä on joku toinen haastateltava. Siihen asti hyvää päivän jatkoa ja näkemiin.